Minkälaista peliä olette suunnittelemassa? Opetuspeliä. Millaista opetuspeliä? Jossa kysytään moduksista. Kenelle peli on suunniteltu? 7-10-vuotiaille. Mikä on työnne tavoite ja tarkoitus? Opettaa lapsille jotain moduksista. Mikä on pelin keskeinen haaste? Kaikki nämä skriptit ja kaikki muut nämä tämmöiset vaikeimmat jutut, eli niin kuin minne se julkaistaan ja muita asioita. Missä muodossa julkaisi työnne tulokset? Pelinä, scratchina. Mitä kukin haluaa tehdä? Mistä kukin on vastuussa? Jokainen on vastuussa omasta työstään niin, että me jaemme sitten työt oikein kunnolla loistaviin porukoihin. Jokaiselle oma Kiitos haastattelusta. Kiitos. Jos haastein. Kiitos. Ah!